Citroën C5 Aircross. Ranskalaista ajomukavuutta oikein kelvollisella plug-in hybridivoimalinjalla, sikäli kun sä nyt suostut luottamaan ranskalaisten osaamiseen tehdä sähköjärjestelmiä ylipäänsä. Tässä on perheautoksi monia todella käteviä ominaisuuksia. Takapenkit siirtyy 3 eri osassa eteen ja taakse. Toki ne pystyy myös kaatamaan 3 eri palassa, eli keskipenkin saa nurin, jos haluaa kuljettaa siellä jotain ja on vaikka lastenistuin mukana. Sen lisäksi kuskin penkki taipuu oikein näppärästi niin 180-senttiselle kuin alle 160-senttisellekin. Ja on aika varmaa, että lähemmäs 2-metrinenkin sinne sopii ihan kelvollisesti. Toki silloin takajalkatila kuskin takana saattaa jäädä vähän pieneksi. Mutta näistä näet toki myöhemmin lisää. Ärsyttääkö, kun kaikki autoarviot on aina niin teknisiä ja siinä keskitytään semmoisiin asioihin, millä ei ole arkiautoilussa juuri mitään väliä. No nyt löysit oikeaan paikkaan. Tervetuloa kansanautomiehen matkaan. Täällä laitetaan autot parkkiruutuun ja kerron niistä olennaisimmat. Sellaiset, mitkä arkiautoilijan arjessa oikeasti on hyödyllisiä. Citroën on tehnyt tämän tosi vahvasti mukavuus edellä ja se näkyy esimerkiksi jousituksessa, vaikkei siellä mitään tosi modernia ja kallista teknologiaa sinänsä olekaan. Jousitus tykkää ajossa vähän keikkua, jos kiihdyttelet tai jarruttelet, mutta sehän on perheautolle vaan hyvä, koska se tekee sen, että sä haluat ajaa ennakoivasti ja pyrit jopa välttämään pysähdyksiä. Eli perhe kyllä tykkää, kun opit ajamaan tällä niin kuin tämä auto on selkeästi suunniteltu ajettavaksi. Se, että lähtisikö tällä sitten radalle, ei, mutta ei tämä mikään rata-auto olekaan, eikä me semmoisia autoja tyypillisesti tässä ohjelmassa myöskään esitellä. Tämä kaveri on vuosimallia 2022 ja tällä yksilöllä on ajettu vain 10 000 kilometriä. Varustetaso tässä on Comfort Selection, eli ihan kaikkia hienouksia, mitä tähän on saatavilla, ei välttämättä löydy. Mutta oikein toimiva tämä on semmoiseksi perusperheautoksi, jos haluat vähän enemmän tilaa ja korkeutta. Uutena tämmöisen hinta on jossain reilus 48 000 eurossa, kun puhutaan sopivasti varustellusta plugarista. Käytettynä tämmöisen tosi vähän ajetun yksilön hinta asettuna jonnekin 35 tonnin pintaan, eli on ihan kelvollisesti saavutettavissa. Mitenkään kovin yleinen tämä C5 Aircross ei Suomessa ole, näitä myydään uutena semmoinen 100–200 kappaletta vuodessa. Nettiautossa näitä plugareita löytyy käytettynä vaan parikymmentä kappaletta. Toki sit jos ei halua plugin voimalinjaa, niin pelkällä polttomoottorilla näitä löytyy vähän enemmän. Mielenkiintoinen asia, joka kannattaa huomioida, jos tämä vaikuttaa kiinnostavalta, on se, että tälle löytyy sisarmalleja. Peugeot 3008, DS7 ja Opel Grandland on rakennettu samalle perusalustalle, jolloin niissä on aika paljon yhtenäväisyyksiä tämän kanssa. Toki jokainen merkki on tehnyt omia muovauksiaan, mutta esimerkiksi koko on tosi lähellä samaa niissä kaikissa autoissa. WLTP-arvio sanoo, että autolla voisi päästä jopa 64 kilometriä pelkästään sähköllä. Arjessa ja todellisessa ajossa asettuu kuitenkin sähköinen kantama semmoiseen jonnekin 30–45 kilometrin pintaa. Ja siinä kohtaa, kun sähkö putoaa pois pelistä ja tehdään pidempää matkaa, jossa ei ehdi lataamaan, niin kulutus asettuu jonnekin 5–5,5 litran sadalla tuntumaan. Eli ihan kelvollinen, ei mitenkään hirveän janoinen tämä moottori on. Pidempää matkaa tällä on pelkällä sähköllä aika haastava tehdä, koska tässä on vain yksi vaihe laturi, eli joutuu ottaa todella pitkän lounastauon, jos haluaa saada edes sen 50 kilsaa rangea tänne. Eli polttomoottori hommiksi se menee. Laitetaan keskipituinen ja keskipainoinen kaveri kuskin paikalle, penkki ja ratti hyviä asetuksia ja katsotaan sen jälkeen minkälaiset tilat jää takapenkille, ei kun menoksi. Ensimmäinen tärkeä huomio, tämä on tämmöinen pieni katumaasturi, niin penkki on mukavan korkealla, tänne on helppo kenen tahansa istuu ja mahdollistaa myös sen, että vähän lyhyempikin kuljettaja näkee täältä tosi hyvin. Tässä versiossa penkki säätyy sähköisesti, ei mitään sen suurempia säätöjä, peruskulmat kallistuu eteen taakse, selkänojaa saa säädettyä. Ristiselän tukea ei löydy. Ratti on manuaalinen, vipu täällä takana, syvyyssääntöä oikein kelvollisesti ja ylös alaskin liikkuu ihan mukavasti. Sitten laitetaan tää vielä oikeasti meikäläisen mittoihin. Noin. Oikein hyvä ajoasento löytyy. Tätä on myös testattu vajaa 160 senttisen kanssa ja myös sen mittaiselle löytyy erinomaisen hyvä ajoasento. Pään tilaa on niin reilusti, että pidempi selkänenkin tähän mahtuu. Ei tarvitse olla keskimittainen, että mahtuu sopivasti. Sitten laitetaan 178 senttisen kuskin taakse saman mittainen matkustaja, kuin tänne mahtuu. Kyytiin nouseminen on ainakin helppoa, korkeutta riittää. Penkki on aika flätti,
Pääntilaa jää ihan hyvin. Jaloillekin jää vielä jonkin verran elintilaa. Ihan ei mene nyrkki tonne väliin, mutta mukavasti kuitenkin. Näissä penkeissä onkin keskimääräistä vähän enemmän säätöjä. Tätä saa vietyä eteen ja taaksepäin. Lisäksi tietysti selkänoja kallistuu. Testaapas miten eteen tätä penkkiä voi vetää. Semmonen 10 senttiä pystyy varmaan ottaa tähän lisätilaa. Nyt menee kyllä niin ahtaaksi, että olo on kuin istuisi kirkossa. Pitkää matkaa ei tekisi, mutta kyllä tässä nyt kulkee. Tyypätään vielä keskipenkki lasteistuimen kanssa. Ainakin tämmöisen Britax-istuimen kanssa mahtuu oikein kelvollisesti. Tänne jalka aika hyvin uppoo muotoihin sisään. Luulen, että tuohon ainakin toinen tämmöinen keskikokoinen takapuoli mahtuisi hartioiden osalta saattaisi käydä ahtaaksi. En nyt pysty sitä testaamaan, mutta luulen, että toimii. Ulostulo täältä on ehkä vähän ahdasta, varsinkin kun on tämmönen 4/4 kanootti kenkänä. Lasteistuinta ei tällä kertaa edes yritetä kuskin taakse. Sitä on yritetty itse asiassa jo aikaisemmin ja ainakaan toi Britaxin istuin, mikä nyt on käytössä, ei todellakaan sovi sinne. Tässä on myös sen verran virittämistä, että mä en rupea nyt esittelemään, miten se tänne laitetaan. Siellä se on, toimii jopa 25 kiloselle asti, selkä menosuuntaa, eli riittää hyvin nykysuosituksiin. Mahtuu tänne. Pelkääjän penkki on nyt säädetty semmoiseen asentoon, että toi tuoli on tuolla turvallisesti ja hyvin asennettuna. Mennään kokeilemaan paljonko jää tilaa pelkääjälle turvaistuimen eteen. Ja niin kuin näkyy, niin täällä tää on niin tiukasti kuin olla ja voi. Just saan sormet tungettua tonne väliin. Mut yhtään tän taaempana tää penkki ei voisi enää olla. Turvaistuin on takapenkillä. Miten hyvin sen eteen mahtuu keskikokoinen matkustaja. Tännekin helppo hypätä kyytiin, penkki on selkeästi korkealla. Jalkatila on meikäläisen kokoiselle vähän siinä ja siinä. Sanoisin, että yli 180 senttisellä voi alkaa tulee semmoset fiilikset, että jää vähän naftiksi. Penkkiä voi säätää manuaalisesti eteen ja taakse, mutta kuten todettu, toi turvaistuin tuolla takana, niin syvyyssuunnassa ei pysty muuta tekemään kuin laittaa jalkatilansa ahtaammaksi. Pumpulla ylös ja alas. Selkänoja täällä pikkasen hankalasti rullalla käännettävissä. Oikein mukava asento tähän tulee. Kyllä tää matkustaa, vaikka takapenkillä olisikin lapsi selkämenosuuntaa turvaistuimessa. Nyt laitetaan takakontti todelliseen tulikokeeseen ja katsotaan mitä sinne mahtuu. Osassa näissä on takakontti, joka aukeaa automaattisesti jopa jalan pyyhkäisyllä, mutta tässä sitä ei taida olla. Toki välillä ne on niin vietävän vaikeita, ettei ne lähde muutenkaan, mutta ei. Tässä mennään ihan manuaalisella avauksella ja lihasvoimalla. Katsotaan mitä tänne mahtuu sisään. 50 litran putkikassi. Miten mahtuu sisään? Oikein näppärästi noin. Ja veikkaa, että kun tuohon viereen laittaisi 2 samanlaista kassia poikittain, niin mahtuisi hyvin 3 tuommoista 50 litran putkikassia. Demotaan se vielä. Noin. Helposti menisi 3 tohon tasoon ja jos tarkkoja ollaan, niin korkeuden puolesta menisi 2 kerrokseen. Eli teoriassa saisi 6 tommoista kassia tänne uppoamaan. Ainakin 5. No entäs lätkäkammat tämmöisessä kohtuullisen isossa repussa? Tää on yleensä aika paljon hankalampi sovitella kuin semmonen perinteinen lätkäkassi. Mut kyllähän se sinne hyvin mahtuu. Todennäköisesti toinen semmonen perinteisempi lätkäkassi mahtuisi tuohon vielä kaveriksi. Kunhan keksii, että mistä ne mailat sitten työntää. Hattuhylly kun nappaa pois, niin mitäs tää sitten mahtuu? No tolleen ilman hattuhyllyä menisi kyllä 2 tämmöistä reppuukin. Golfarin tärkeiden kysymyksien äärellä. Sulla on driveri bagissa. Mahtuuko konttiin vai pitääkö ottaa puut pois? Katsotaan. Mahtuu todella nätisti. 3 bagia ainakin syö ja testataan tämmöisillä lasten matkarattailla, mitkä on vähän samankokoiset kuin golfkärry, että mitäs nämä menee.
luultavasti uppoo parit kärrytkin. Laitapa muuten alas kommenttia ja kerro, minkälaisia ominaisuuksia sä haluaisit testataan näissä arjen käyttöautoissa. Tai minkälainen auto sun mielestä mun pitäisi ottaa testipenkkiin seuraavaksi. Lapsiperheen perustesti. Meneekö lastenrattaat takakonttiin? Britax Mile 3. Uppoo ainakin toi pohja tonne erittäin nätisti. Entäs sitten varsinainen istuinosa? Aika hyvin menee tuohon päälle. Jää vielä reilusti tilaa. Katsotaan mitä muuta tonne voisi sopia noiden kanssa. Otetaan vaikka matkarattaat toisiksi rattaiksi mukaan ja 50 litran putkikassi. Noin. Uppoo tosi nätisti. Vielä mahtuisi vähän muutakin matkatavaraa tuohon päälle. On kyllä lapsiperheelle varsin käytännöllinen ja tilava tää takakontti. Testataan sitten vielä yksinään nämä myös lentokoneeseen käsimatkatavaraksi kelpaavat matkarattaat. Minkä näköinen tää takakontti on silloin, kun täällä on pelkästään nää. Kyllä se nyt huomaa, että siellä on jotain tavaraa, mutta ihan valtavasti mahtuisi kyllä vielä matkalaukkuja ja muuta tänne. Uskon, että ihan hyvin pääsee lentokentälle, ainakin pieni perhe. Tässä on muuten yksi tosi kätevä ominaisuus takakontin ja takapenkin näkökulmasta. Takapenkit liikkuu 3 osassa eteenpäin yli 10 senttiä, jolloin jos tarvii enemmän takakonttiin tilaa, niin sinne saa jopa lähemmäs 100 litraa tilaa lisää, jolloin pystyy sitten laittaa vähän enemmänkin tavaraa mukaan. Toki sitten taas jos tarvii takapenkille lisää tilaa, niin penkit takana maksimoi jalkatilan siellä. Sitten vielä demo oikeasti, miten paljon tilaa tänne tulee, kun nämä penkit laittaa niin eteen kuin pystyy. Takapenkille ei siis mahdu enää istumaan, mutta täältä välistä pystyy heiluttelemaan kättä. Ja tänne jää oikeasti tämmönen todella reilu kämmenen kokoinen väli, minne pystyy laittaa lisää vielä tavaraa. Demotaan vielä näin matkarattailla, miten syvälle ne tonne menee. Näin. Käytännössä koko normaali takakonttitila on vielä käytössä ton jälkeen. Tässä on tää reunimmainen penkki, nyt lastenistuimella varustettuna niin takana kuin pystyy. Tästä näette, tämän verran tulee lisää tilaa tänne takakonttiin. Eli aika reilusti. Pari niin ikään näppärää juttua tässä takakontissa. En tiedä, onko Citroen oikeasti sitä tarkoittanut, mutta hattuhylly menee tänne takapenkin ja tuommoisten vekkien väliin aika näppärästi. Tuolla on siis tuommoiset ihmekolot, mihin nämä nyt ainakin istuu ja penkit ei tule taaemmas enää tosta. Ei se kauhean siististi sinne mene, mutta menee kuitenkin. Toinen juttu. Täällä on tämmönen luukku, jonne mahtuu tosi näppärästi latauskaapelit ja vähän jotain muuta. Sekä sitten vielä tuo pidemmällä tommonen tila, johon mahtuu vaikka jääskrabat ja ensiapulaukut säilöön. Toki jos lastaa tähän hirveästi tavaraa päälle, niin että sitä kantta auki saa, että välttämättä ensiapulaukun paras paikka ei ole aina siellä. Löytyy myös tietenkin 12 voltin pistoke. Jos haluat vaikka kylmälaukkua ajaa täällä kesällä, kun lähdette perheen kanssa roadtripille. Mökkitie Special. Mahtuuko 178 senttinen takakonttiin? Älkää nyt oikeasti kokeilko tätä liikenteessä, älkääkä edes kotona, mutta 178 senttinen mahtuu oikeasti tänne takakonttiin istumaan ihan selkä suorana. Tavallaan mä suosittelen, en silti. Infotainmentin eli viihteen, navigoinnin ynnä muun osalta tämä C5 Aircross tukee langallista Apple CarPlayta ja Android-autoa kosketusnäytöltä, joka toimii niissä varsin sulavasti. Kuten kuvasta näkyy, auton oma järjestelmä ei toimi niin sulavasti, eli kukaan täysjärkinen siis tuskin käyttää auton omaa ohjelmistoa muuhun kuin radion kuunteluun ja auton asetuksien säätöön. Eli ei muuta kuin puhelin kiinni ja menoksi. CarPlaylla onnistuu mallikkaasti navigoinnit, Spotifyn soittamiset ja vaikka äänikirjojen kuuntelu. Infotainmentin omat näppäimet oli ainakin ensikertalaisille hieman kryptisiä, mutta niiden käytön varmaan oppii nopeasti. Ilmastoinnin säädöt tapahtuu selkeistä omista näppäimistään. Koska tämä on hybridi, vaihteisto on tietenkin automaatti. Vaihdekepin vierestä säädetään ajomoodeja, jossa on täysin sähköiseen ajoon pyrkivä moodi, perushybridimoodi ja sporttila, joka käyttää sekä sähkö- että polttomoottoreita tarjoten käyttöön kaikki auton tehot. Säilytystilaa esim. Puhelimelle on ihan kelvollisesti. Kyynärrajan alta löytyy iso kolo, jonne saa piilotettua kaiken, minkä haluaa löytää 3 vuoden päästä autoa vaihtaessa. Sitten viimeiseen ja vähäisimpään osuuteen, eli ajamaan autolla. Ellei kyseinen yksilö ole rikki, niin hyvinhän tää kulkee. Ja hyvinhän tää kulkee. Ajaminen tuntuu erittäin pehmeältä ja Citroenin tavoitteen luoda ranskalainen sohva huomaa kyllä hyvin. Tämä toki johtaa siihen, että voimakkaammin kiihdyttäessä ja jarruttaessa auto hieman keikkuu pituussuunnassa ja jyrkemmissä mutkissa auton kallistumisen tuntee selkeästi, mutta kun ajaa perheystävällisen ennakoivasti,
pystyy pehmeästä kyydistä nauttimaan oikein hyvin ja kulutuskin pienenee kaupan päälle. Vaihteistosta voi valita B-moodin, jolloin jarruttaessa hybridijärjestelmä ottaa jarrutusenergian talteen ja lataa niillä akkuja. Se on kuitenkin niin kevyt, että ajaessa sitä ei osaa erottaa normaalista moottorijarrutuksesta. Siirtymä pelkästä polttomoottorista tähän on siis ajotuntuman kannalta erittäin helppo. Tässä on myös eSave-ominaisuus, joka pitää jemmassa sähköä noin 10-20 kilometrin ajoihin, eli halutessaan kylään voi saapua aina tyylikkään hiljaisesti sähköllä suristellen. Koska tämä auto on korkea, täältä näkee vähän lyhyempikin kuljettaja hyvin muun liikenteen, ja ohjaamosta on helppo havainnoida ympäröivää liikennettä. Kohtuullisen hyvän maavaran takia hidastetöissyissä ei heti tarvitse pelätä, että pohja menisi raapimaan tienpintaa. Tämän C5 Aircross Plugarin VLTP-speksattu sähköinen kantama on jopa 64 kilometriä ja tämän auton omistaneen kaverin mukaan normaaleissa arkiajoissa sähköllä pääsee usein oikeasti sellaiset vajaa 50 kilsaa, joka riittää monelle autoilijalle todella hyvin päivän tarpeisiin. Jos auton siis saa ladattua yöllä kotona, ei polttomoottoria tarvitse poräyttää päälle kuin mökkireissuilla ja muilla pidemmillä siirtymillä. Tätä arviota tehdessä ajoin tällä autolla Kehä III sisäpuolella vajaan tunnin ja siinä aikana polttomoottoria ei tarvinnut osallistaa toimintaan juurikaan. Pari kertaa se hörähti käyntiin, mutta en ole ihan varma, minkä takia se niin teki. Jos akku pääsee tyhjäksi, pelkällä polttomoottorilla ajaessa tämän tyypillinen kulutus pyörii reilun 5 litran satasella tienoilla. Pelkällä bensalla tällä pääsee todennäköisesti siis jopa 700 kilsaa. Ajomelu on varsin hiljainen. Apple Watchilla mitattuna 50 vauhdissa noin 63 desibeliä, 80 65 ja 100 67 desibeliä. Eli etenkin kovemmassa vauhdissa tuntui olevan keskimääräistä hiljaisempi. Nämä puhtaasti sähköllä ajaessa. Polttomoottori pörähtäessä käyntiin sen kyllä erottaa muusta ajomelusta selkeästi, mutta tuskin se äänenpainetta pahemmin kasvattaa. Adaptiivinen vakionopeuden säädin tässä toimii hyvin ja sen kanssa auto kulkee mukavasti pyydettyä nopeutta tai tarvittaessa edessä ajaman hitaamman ajoneuvon nopeutta. Sopiva turvaväli tietysti säilyttäen. Kaistavahti sen sijaan tuntuu oman makuun hieman laiskalta ja tuntuu antavan auton välillä poukkoilla kaistaviivojen välisellä alueella. Todennäköisesti kuitenkin siis tekee sen, minkä lupaa, eli estää epähuomiossa kaistalta poistumisen vääntämällä vastaan. Valmistajan mukaan Aircrossia voi käyttää myös mobiiliäpillä, josta saa tarkastettua akun varaustasoa, säädettyä latausta, ajastettuun matkustamon lämmityksen tai jäähdytyksen. En kuitenkaan päässyt testaamaan tätä, koska auton omistajallakaan ei ollut appia käytössä. Jos tämän kokee tarpeelliseksi, kannattaa se pyrkiä ehdottomasti testaamaan, ettei ainakaan olisi yhtä takkunen kuin auton sisällä oleva infotainmentin käyttöliittymä. Lapsiperheille muuten tiedoksi, että autossa on Isofix-kiinnikkeet myös etupenkin matkustajan paikalla. Valinnanvaraa turvaistuimen asennuksiin siis löytyy. Kiitos, että katsoit tämän jakson. Toivottavasti tästä oli iloa. Tsekkaa muutkin jaksot ja ota kanava seurantaa. Se on moro!